ei sano Tomiks. Nyt on vuoro täällä vuoden maratoni. Takan viiden vuoden maratoni. GM. Muistakaa, että meistä aina on hampaan. Oikein hyvää huomenta, se on Ara täällä taas. Nyt kuvataan pitkästä aikaa paljon pyydettyä My Day-tyyppistä V-logia, jota kello on vähän yli 7. Mä oon aika väsynyt niin kuin näkyy, mutta ei se mitään. Kohta lähdetään Lahteen ja kohta näette miksi. Muistakaa ihmiset tilaa kanava, koska ihan just on 70K täynnä, niin painetaan 70K täyteen nyt. Ja tykkään videosta. Tässä on vähän kiire, joten eiköhän lähdetä liikkeelle. Let's go. Huomentaa. Joo, täällä me ollaan matkan Lahteen, eli Suomen Chicagoon. Me liitytään nyt tohon visuun. Me ei tiedetä kunnolla mikä se on, mutta siihen me liitytään. Sen kunniaksi mennään hyppäämään pieni laskuvarohyppy. Mun ensimmäinen pelotti tosi paljon, en nukkunut. Katsotaan miten käy. Mäkään en nukkunut kyllä yhtään. Että jotenkin kun ties pitää herää aikaisin, niin en saanut kyllä nukuttua. Kello on 7.56, eli kyllä täällä ollaan hereillä aikaisin. Me itse on hypännyt jo 2 kertaa laskuvarja, nyt on niinku 3. kerta. Niin kommentoikaa ihmiset, pitäisikö mun käydä semmonen kurssi ja alkaa hyppiä ihan niinku oikeesti laskuvarjolla. Ihan yksin, se on aika pelottavaa, mutta siitä sä varmaan oikeesti jotain uutta niinku vesikauhua ja kiinnostaisiko jengi niinku laskuvarjokontentti vai ei. Kommentoi. Ja tykkää videosta. Ja onks Ara tubettaja sitä vaan niin. Niin kommentoi, että ollaanko me tubettajia. Jonnet ei edes muista. Fidget spinneri. Mullahan oli joskus Ara fidget spinnereit muuten. Tää oli mun juttu. Ja. Jos muistat, niin oot oikeesti OG tyyppi. Lentokenttä! Apua! Äijät paikalla. On muuten hieno auto. Mikä meininki? Moi moi moi. Moro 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 moro. Täällä on muutama kamera. Ja muutama lentokone. Kyllä meillä on kaikilla kamerat. Terve terve. Äijä valmiina. Top man. Ei mitään. Ei. Moro moro. Eli me halutaan olla tiukka paketti, kun ollaan vapaapudotuksessa, ettei me kääntytä sivulta ja lähetä pyöriin ja kuolla sen jälkeen. Kuivaharjoitus käynnissä. Kyllä tää ja vetää täällä ihan ammatti. No niin ihmiset, vedettiin äsken podi. Yllätys, extempori vieras, Karke paikalla. Käykää kuuntelemassa. Täällä ei ollut oikeasti ihmisen puhetta. Jep. Niin sanotusti. Kiitos Karke, kun olit podcastissa. Ja jakaa tilaa vesikauhu ja kuuntelee. Let's go. Sitten ihmiset lähdetään loikkaamaan. Niin on eka hyppy. Millä se tuntuu? Tuntuu mahtavalta. Jos joudun vetää veteen kartsa, niin sit joudun. Sit se on pakko. Sit se on maailman korkein kartsa. Mä oon todella innoissaan. 3. hyppy. Ehkä mä avaan jopa sen varjon itse. Puhuttiin vähän siitäkin. Muista tykätä videosta ja kanava tilaukseen. Ei no! Täällä laitetaan nyt remmit kaikki kuntoon. Vedetäänkö me voltti siitä? Katsotaan jos me saadaan tehtyä. Se olisi aika kova. Skydive häme. Tulkaa kokeilemaan. Tästä lähtee. Kyllä mä oon B-roll tyyppi ihmiset. Muistakaa se. Joo no. Jaa! Oi vitsi, toi oli siisti! Meno! Tervetuloa! Kiitos! Hei kiitos, tää oli ihan sairaan leija! Kiitos! Tulkaa kokeilemaan oikeesti, oli ihan sairaan siisti! Mikä tervetulias toivotus visuun! Me tilaan visun kanavaa ja kiitos Skydive Häme! Mikäs täällä nyt on tilanne, Nina? Pieni oksennuskin tunti. Kaikki muut lähti menen täältä, mutta me ei olla vielä ihan ajokunnossa. Tai Nina ei ole ihan niinku autossa istumiskunnossa. Antakaa tykkää tästä Ninan kunniaksi. Niin vitsi, mä pelkäsin, että se jätkä irrottaa musta, kun se heitti niin paljon sitä juttua. Matka jatkuu kohti Helsinkiä! Ninokin alkaa olla ajokunnassa pikku oksennuksen jälkeen. Me mennään nyt kattoo meidän ystävien Aston Killan jalkapallopeliä. Kyllä me stadiin tultiin. Kyllä. Mitä ei voi olla totta. Kato, kato, kuka siellä? Kuka siellä? Mitä äijää? Mitä Ara ja Nino tekee? No, tiedätkö mitä? Tuli kattoo teidän peli. Ihan oikeesti. Totta kai. Ylläty vähän. Ui mitä? Joo, kelaa. Me tultiin kattoo sen peli. Eihän. Se on pakko tehdä. Takku loppu kamerasta, niin puhelimella me ollaan. Mutta Aston Killa, täältä me tullaan. Ja tänään muuten voitetaan. Me pidetään siitä huoli. Joo, joo. Ei mitään. Hei! Meitä vaihtaa, tää on raskas tää laji. Miltä se tuntuu, kun suoraan laskuvarjohypyn jälkeen tänne? Tää on vähintään yhtä jännittävää kuin se. On hyvä. Tää yleisö villiintyy. Hyvä erä oli. Tässä on siis... Jänni tähän sikana, mutta kyllä me hoidetaan tää. Tiukkaa peli, tiukkaa peli. Väärä jengi. Tää kovat vauhdit. Ei mitään hätää, ei mitään hätää, ei mitään hätää. Mitä täällä tapahtuu? Tilanne on koks. Jengi on käymään kuumana. Apua! Se on meininki kohilla. No pyrö, no party. Tilanne on 3-2. Kukas muukaan teki maali, kun Tampereen Ilveksen oma Ilari Mettälä suoraan laskuvarjon hypystää. Lailu. Kyllä ottaa voiton.
kyllä mä oon ylpeä oikeesti äijistä. Ei ollut helppo peli. Tässä melkein herkistyy. Aivan sairaan paljon. Kiitos FC Jääs. Hyvä matsi. Kiitos. Kiitos. Halo! Dilla! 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 Tosi hyvä meininki oli ja oli hulluna yleisöä, oli paukkupommeja, liekkejä. Oli siis. Kuten aina, päivän päätteeksi Astonkilla voittaa, sille ei maha mitään. Huhhuu ihmiset, oli aikamoinen päivä. Tää mä oon aivan puhki, mä nukun joku pari tuntia viime ajan, että mä menen nyt samantein nukkuun. Ei mitään hätää ihmiset, tää video jatkuu vielä ainakin huomenna, ehkä yli huomenkin. Jengi on pyytänyt vähän pidempää videoa, niin nyt tulee tämmönen muutaman päivän vlogi, joten kova setti on luvassa, että pysy vielä loppuun asti. Mut meitsi lähtee nyt suoraan nukkuun. GN. Oikein hyvää huomenta ihmiset, se on taas uusi päivä. Ihmiset on kysynyt mut varsinkin Snapis, äädään muuten Snapis, at Aara Terna. Vois mä näyttää mun normielämää enemmän videoilla, että mitä kaikkea muuta mä teen, kun käy hyppiin niin maailmallassa tälleen. Niin mä ajattelin, että tällä videolla voisin näyttää ihan tällaista mun perusarkea vähän enemmän, kun ei ihan hirveästi mun videoilla sellaisia ollut. Kello on 12, meitsi on vihdoin saanut itteni sängystä ylös, aika myöhään tultiin eilen tuolta reissulta, niin nyt pitäisi alkaa tekemään vähän töitä. Mä laitan nää klipit koneelle, mitä eilen kuvattiin, aloin vähän editoimaan, sit vastaan vähän sähköposteihin ja editoin pari TikTokia. Katsotaan, mitä tää tuo tullessaan tää päivä. Olisin kyllä käydä hyppiä jossain niinku ulkospoteella kai, jossain muualla kuin maailmassa. Mä en nyt tänä kerran tarpeeksi käynyt semmosilla, mutta Nella toi mulle aamupalaa sen ruokataulu, kattokaa. Shoutout Nellalle isosti. Nyt vähän töitä. Joo, täällä editoidaan teille uutta videoa, eli just itse asiassa tätä videota, mitä te olette koko ajan katsomassa. Aikamoinen Mandela-efekti niin sanotusti, niin ainakin tietää, mitä tää tarkoittaa. Julkaisin just uutta TikTokia, ja seurakkaa TikTokissa Arttu oleva laite, niin koitan saada 150 000 seuraa TikTokiin täyteeksi, niin skidi shoutout itselleni, mut joo. Seuraavaksi meitsikään hakee pari pakettia postista. Tää on kyllä tosi outoa tehdä videoa tämmöistä näin perusasioista, mutta tätä mun elämä on. Ja sit on vähän vielä auki, mitä täällä on tapahtuu. Voi olla, että mä lähden taas stadi uudestaan, vaikka mä eilen just olin. Mulla on stadi kiire, mutta ei se mitään, laitetaan aras läbärit jo. Ja kommentoi, jos haluisit aras läbärit. Mä oon tehnyt ne joskus monta vuotta sitten, mutta jos joku jengi haluaisi ostaa, niin kiva voisit tehdä tällaista uutta mertsiä kuin aras läbärit. Niin mulla on aina kiire joka paikka, mutta ei se mitään. Let's go. One, car, kyllä täällä sotaa ihmiset. Pakko myöntää, että pikku masennus on ilmassa. Nyt kun kesä alkaa olla lopuilla, niin millaista kontenttia mun pitäisi tehdä, koska vähän vaikeampi tehdä tämmösiä uimahyppijuttuja ja muuta, niin kommentoi millaisia videoita haluatte jatkossa. Ja tykkäättekö te muutenkin tämmöistä vlogeista, missä mä vaan menen hakemaan postiin, tai onko semmoiset haasteet, kisat muut parempi? Kertokaa. No, toinen paketti. Täällä on FTA Vintagelt paketti ja sitten on Nordic Buddies. Tää on tällaista oransia kollegepaitaa. Carhartin farkut. Lisää Carhartin tämmönen liivi. Tää on muuten aika leija. Iso kiitos FTA Vintage. Mä testaan vielä mitä näyttää päältä. Mun mielestä natsaa aika hyvin kaikki. Sopii jopa yllättävän hyvin kaikki yhteen. Mä en edes kelannut, kun mä valitsin näitä. Ihan sika-autoa kuvaa tällaista meininkiä. Tää on ihan uutta mulle tällainen unboxausmeininki. Katsotaan mitä Nordic Buddiesit löytyy. Mullahan tälläkin hetkellä Nordic Buddiesi huppari päälle. T-paitaa, kangaskassi, taikuriteemaa, toinen T-paita, mustana tämmönen takki, tää on aika siisti. Tää on niinku taikurimallistoa nyt Nordic Buddiesin. Kyllä nyt on uutta kledjuu taas. Vielä vähän sukkaa, oi. Iso kiitos Nordic Buddies. Tehty pitkää yhteistyötä ja täytyy sanoa, että näissä on kyllä laatu aina tosi kohdillaan. Tykkään kyllä. Syksy tulee valitettavasti, joten varmasti tulee käyttää. Nyt meitsi lähtee suihkuun. Outfit check. Minnes? Me lähdetään seuraavaksi. Mennään HKI, Stadi, Hesa, mitä liä sinne. Ei kauan kerennyt Tampereella olla. Ehkä joku kiva pikku hyppykin voisi olla paikallaan tänään. Keittoista on pyydetty paljon, niin meikäläinen tuli vähän koittaa tänne Stadiin. Tää ei kyllä mulle mikään hirveä spottiinkaan, onneksi täällä on Saku ja Joanne, voi näyttää jotain hienoja temppuja. Joo, vassa, biisi, droppas, paratiisi, Torkkelin biisi, mä fiitillä, mut hyvä biisi, käykää kuuntele. Voi olla, tulee tähän videoon. Laitan tähän soimaan. Olisi kyllä kiva vetää vähän enemmän, kun ei oikein mennyt päästä vielä vauhtiin, mutta musta tulee vielä skeittari. Kommentoi, että tuleeko musta skeittari vai ei. Kyllä mä haluaisin. Nyt päästään tekemään sitä, mitä on odotettu, eli kartsaa. Let's go. Me ollaan matkalla tämmöseen hyppispottiin, missä mä oon käynyt vähän reilu vuosi sitten ja eksyttiin pahasti matkalla monta kertaa ja pelottaa, että tulee pimeää tää, niin kun pääsee hyppään, koska tässä on vähän kävinyt matkaa, mutta täällä tullaan. Nella on tosi vihainen.
Kaikki hyvin. Heppa Dötz paikalla. Niin kuin näkyy, aurinko on laskenut, niin nyt pitää olla nopea. Viimeis kun meikäläinen oli täällä, niin vesi oli 2 asteista. Aika tuskaa. Kommentoi muuta, jos muistat, mikä video se oli, kun mä olin viimeksi täällä, kenen kanssa oltiin. Nyt lähdetään vetämään. Mä en tiedä, mitä mä hyppään. Ehkä ihan klassikin, mutta klassikko on paras. Totta kai kivet mukana. Mentaalinen turva, oikeasti ihan turha juttu, mutta se antaa turvaa. Kyllä tiedätte, se on pakko tää. Muista tilaa kanavaa, tykkää videosta. Toi tuntui hyvältä. Eli pakko alkaa hyppiä, niin oikeesti joku kerkeä. Muuten mä tajusin, että tän kesän korkein kartsu, mitä on tehnyt. Selänkään ollut noita ongelmia, ei oo pystynyt aiemmin vetämään, mutta huomenna ehkä maailmallas nähdään freestyleja ja viikon päästä Tukholmaan. Kiitti äijille, kun tulitte messiin. Kyllä Epadiochiin voi luottaa. Ja hyppikää enemmän. Älkää lopettaa, kun te olette nuoria vielä. Ei muuta sanottavaa. Tampereelle selvitty taas. Nyt nukkumaan. Huomenna jatkuu meiningit, joten GN. Miten tää voi olla totta? Mä tulin tänne Mauimalla ja ketä täällä on paikalla? TikTokistakin tutut. Akatien pojat, tervetuloa ai. Let's go. Ja se sanoi, että seuraa Araa, että se tietää paikan. Joo, mä tiedän. Mä oon ollut täällä ennen. Ei ole liian toi paita. Kiitos. FTA Vintage. Sama. Onko? Onko? Antakaa sitä shoutout. Antakaa shoutouttiin. Let's go. Uusi päivä. Video jatkuu. Tänään ollaan taas Kalevan maailmassa. Täällä on Takatien pojat. Täällä on tulossa Nino ja Kaapo ja kaikki. Ja täällä on ranskalainen vahvistus Enzo paikalla. Ranskan kovin hyppiä. French best lift diver. No. I've seen your videos. Nice to see you, man. Let's go! Mä kiva, kun musta tuntuu, että mä oon tämmönen niinku matkanjohtaja. Nää on pahimmat turistit täällä. Mä oon la saison video. Täällä on kulttuurihetki meneillään. Täällä niinku puhutaan ranskaa ja Gabi on meidän tulkkina, onneksi saadaan Gabille. Mut silleen sama henkinen ihminen niinku eri maasta. Ei oo niinku yhteistä kieltä. Todella niinku miellyttävä hetki. Tää on tosi kiva. Kyllä meitsi ainakin tupla Gainer Kartsan tänään vetää. Tonni 8 tais kans kova. Meitsi lähtee Tukholman kisoihin kanssa ensi viikonloppuna. Nyt pitäis vaan treenatakin. Ja te kyhjätätte täällä. Kyllä äijä on Ranskasta asti tänne, niin kyllä mulla on pakko mennä hyppää. Lämpöä vähän päälle tästä näin. Meidän ranskalainen ystäväni kävi näyttää vähän miten painetaan pikku kartsa, niin meikäläinen käy vanan perässä. Teri! En uskalla! Apua! En uskalla! Jävi jovi jäpä meillä päin sanoo Tomiks. Nyt on vuoro tänä vuonna meikä matadori. Takan 5 vuoden maratoni. Tänä vuonna kotiin mennyt toti raha poti. Otin yhden näillä mun veen takas soti. Kata mut sit tuhlaa ja paikka palas koti. Hyvä minä sekä paha soti. Kaikki jäpä te jos saatan ova saada sosi. Tää ranskalla näin ei ikin hypännyt ponnult. Nyt mennään testaa. Aika hauska. Ei. Ai. Jotain. Tää on siis ihan meikäläisen nimikkotemppu, et moni ei oo tätä vielä kokeillut. Mä vähän pelottaa Hakasen puolesta. Takko! Taka! Oli muuten oikeesti aika rohkee. Mä oon miettinyt, minkä ihmeen takia jengi on täällä suihkus paljon, kun... Niin, totta. Me ei yleensä olla kauan, ei se olla suihkus. Mulla on yleensä minuutti vaan. Kyllä äijä on pari kartsaa vetänyt, pakko myöntää. Huhhuh, mikä sessari täällä on menossa. Täällä on pelkkiä tekijöitä tänään paikalla, niin kyllä varmaan itsekin on pakko lähteä painamaan 1080 kartsa tokaa kertaa ikinä. Se on kyllä tosi pelottava tempu, mutta mä oon nyt sen kerran tehnyt, niin ai se on pakko tehdä. Tätä ihmiset on pyytänyt multa kyllä 2 vuotta, niin kyllä mä haluan antaa sen teille. Tilaa kanava ja tykkää videosta, niin lähdetään painaa. Jävi jovi jäpä meillä päin sanoo Tomiks. Nyt on vuoro tänä vuonna meikä matadori. Takan 5 vuoden maratoni. Tänä vuonna kotiin mennyt toti rahaa poti. Täällä taas ammattikuvaaja paikalla Joona. Eli tän videon parhaat klipit. Shoutout Joonalle, Joonan kuvaaminen. Jos teet kiinnostaa hääkuvaus, mikä ikinä, niin Joona ei, tuottakaa yhteyttä. Yes sir. Täytyy sanoa, että oli kyllä yhdet kesän parhaista sessareista. Tätä lisää ihmisiä, tätä me halutaan. Ja ensi viikon Tukholmassa kyllä lähdetään voittaa, eikö niin? Niinokin tulee. Kommentas Nino pitäis tulla. Kyllä täytyy sanoa, että kiitos eläintarhalle, kun olitte paikalla. Oli viihdyttävää. Nuoret ei oo niinku juomassa, vaan ne on hyppimässä. Niin. Kiitos siitä. Mutta katsotaan sitten, mikä on illalla tilanne. Tervetuloa paljon pyydetyn asuntoesittelyn pariin. Mä en yhtään tiedä, miten tää pitäis tehdä, mutta täällä ensimmäistä kaapia. Täällä löytyy vähän metsi takkei. Kenkii kivasti siitä, niin täällä on metsi siivouskomero. Täältä löytyy aurinkolasit, tiedätkö, tärkeet kaikki. Korui, sikana. Täällä on laukkui, lisälaukkui. Täällä on lisälaukkui. Täällä on perus kahvinkeitin, verenkeitin. Täältä löytyy, tiedätkö, kaikki haarukat, veitset. Musta on tullut, tiedätkö, ihan kunnon aikuinen. Täällä astiat. Täältä löytyy, tiedätkö, vitamiinit, teet. Tällaiset kaikki, tiedätkö. Täältä löytyy mun mausten varasto. Se on vähän köyhä vielä, mutta täytyy täydentää. Hyvä, että on kaikki injektioliedet ja uunit. Mennään vaikka sen jääkaapin puolelle. Kiva, vähän tyhjää näyttää tällä kertaa, mutta ei voi mitään, mutta täällä on iso pakasti, se on tärkeä, koska meitsi on jäätelön suurin ystävä. Tässä on mun ruokapöytä.
Torista löytyy pöytä, tuolit, 60 euroa yhteensä, ei kauhean kallis. Mennään olohuoneen puolelle. Tässä on sohva, tässä oli vähän haasteet löytää sopivaa niin tuohon kulmaan, mutta löytyy ihan kiva. Tähän tulee matto, ei ole vielä. Täällä näin kulman takaa, täältä löytyy sänky, peili. Peili on tärkeä, voi ottaa tässä hyviä outfit-kuvia. Tää on mun lempparipaikka tätä kämppää, tää lasitoimisto. Mä jopa tykkään editoida täällä teille näitä videoita, kun on pianoa. Kommentoi mikä biisi. Jonnet ei muista niin sanotusti. Tää piano. Täällä mä editoin videoa. Totta kai täältä löytyy Grogu. Sanoppa Grogu-videolle jotain. Täällä me tehdään hommia Grogun kanssa. Mä oon kyllä tykännyt editoida, kun on tää ikkunan äärellä. Hyvät maisemat. Täällä näkyy kuin Tampere melkein. Totta kai täällä on kasvi. Tää pitää muistaa, että se kastelo. On muuten tää matto yks mun lemppari ostaa kämppää, koska sininen on mun lemppari väri. Sitten täältä löytyy kaapit, vähän on tiiätsä, ei oo niin hyvin viikattu, mutta täällä on mun kaikki vaatteet. Ja mulla on semmi paljon vaatteet, niin mä tykkään, että täällä on paljon kaappitilaa. Porukoilla kun mä asuin, mulla oli tyyli yks tämmönen ovikaappi, missä oli kaikki mun vaatteet. Niin nyt mulla on 4 tällaista, niin se on tiiätsä vähän parempi. Täällä on tiiätsä vielä tämmösiä vähän parempia paitoja. Käydään vielä vessa tsiikaa nopee. Ja tervetuloa meikäläisen vessaan. Pesukone on hyvä, on kiva. Täällä on tiiätsä meikän kaikki kosmetiikkatuotteet. On aika paljon kynsilakat, totta kai tärkeät, kaikki tiiätsä hiusmeiningit. Tiedätkö, vaikka mä mitä yleensä laitan, mutta kasvohoito, se on tärkeä, tiedätkö, kun ikää tulee, niin se voi pysyä tämmöisenä YouTube-tyyppinä, niin pitää hoitaa ihan. Mut joo, näytetään vielä vähän maisemaa, koska mä oon maisema-ihminen, mä rakastan maisemia. Aamulla juon tässä kahvia, tälleen näin, ja kato maisemia, niin... Joo, eilen oltiin vähän Justin Bieberin keikalla, niin kuin näitte, oli ihan sairaan hauskaa, mutta nyt uskokaa tai älkää, tääkin video alkaa olemaan lopuillaan. Tämä on pisin video, mitä mä oon ikinä kuvannut. Jos oot kattonut tänne asti, niin paina tykkäys ylös ja kommentoi vaikka taas, että Ara Terno, niin mä tiedän, että kuinka monen kattonut tän oikeasti loppuun asti. Ja totta kai tilaa myös kanava, koska seuraava video tulee Tukholmasta, Dutch-kisoista, joten kovaa settiä on luvas, pysykää kuulolla. Nähdään ensi videon parissa, se on moro.